Mistä urheilussa on kyse? No tietysti voittamisesta. Kaikki lähtee siitä peli, ottelu, kamppailu, koitos, mikä tahansa. Aina pyritään voittamaan, olemaan toista parempi. Urheilun ääni. Tervetuloa tämänkertaiseen urheiluääneen. Minun nimeni on Kimmo Muttilainen ja toivotaan lämpimästi kuuntelemaan tänään aiheesta nimeltä voittaminen. Ja Jarkko Laitinen myös tuttuun tapaan studiossa ja niin kuin tuossa totesit, niin tänään ollaan ytimessä ihan oikeasti siitä, mistä koko urheilun idea kumpuaa. Kuka on parempi kuin toinen? Kuka sun mielestä on kaikkien aikojen paras urheilija, jos mietitään voittamista? No nythän sinä kovan pistit, mutta heitetään nyt vaikka Alexander Karelin, oli aika kova, mutta hänellekin tuli sitten viimeisessä ottelussa se vielä parempi vastustaja. Niin, en tiedä oliko parempi vastustaja kuitenkaan, mutta sehän oli se olympiafinaali, minkä hän sitten hävisi ja yksittäinen ottelu, siinä voi käydä miten vaan. Mutta aikaisemmin eikös niin ollut, että Karelin saldo oli aika puhdas, että siellä ei yhtään tappiota aikaisemmin ollut? Kyllähän se näin meni. Hän otteli voittamattomana raskaassa sarjassa ja muistan jotkut kilpailut, kun Juha Ahokas oli ainoa tyyppi, joka sai Karelinilta edes pisteen koko kisoissa. Niin kyllähän hän tietysti aika ylivoimainen oli. Mutta hän oli ylivoimainen tähti eri tavalla kuin monet muut. Nimittäin Karelinia kaikki arvostivat, hänestä kaikki pitivät. Aina se ei ole niin. Jos olet ylivoimainen, niin sitten tulee se vastareaktio, aletaan toivoa tappiota, jos on liian ylivoimainen. Se on totta, että jossain vaiheessa se tulee se, että tulee tylsistyminen siihen, jos on vaikka voittava joukkue. Esimerkiksi Neuvostoliittohan oli sellainen, että aluksi sitä ihannoitiin tiettyyn pisteeseen, mutta sitten se kääntyi vähän ihannointi sitä vastaan. Eikä tietysti kun alettiin kuulla vähän, mitä kaikkea kätkeytyy sen neuvostoarmeijan joukkueen taakse. Joo, ja viittaa tietysti punakoneeseen jääkiekkojoukkueeseen, joka oli lähes voittamaton. Sitten mä mietin itse formulafriikkinä Michael Schumacher, 7-kertainen maailmanmestari, muistaakseni 5 niistä peräkkäin Ferrarilla. Tavallaan urheilun idea on voittaa toinen, niin eikö meidän pitäisi tämmöistä tyyppiä ihannoida entistä enemmän, mitä enemmän hän voittaa. Mutta siinäkin tuli sitten se vastareaktio, että kuka tahansa muu kuin Schumacher, niin sitten on hyvä. Mutta oliko siinä Schumacherin persoonassa jotain sellaista, joka vähän ärsytti, että Schumacher hieman ehkä ylpeänä saksalaisena käytti vähän härskeäkin keinoja joskus, niin sitten tuli se vastareaktio. Vai oliko se yksinkertaisesti vain, että hän voitti vain liikaa? Niin, ehkä siinä on sitä persoonaakin, mutta kyllähän semmoinen härskiys kuuluukin huippu-urheiluun. Silloin kun kilpaillaan siitä voitosta ja mestaruuksista, niin lähes mitä vaan ihmiset on valmiita tekemään sen eteen. Toinen esimerkki formuloista aikanaan 80-luvun lopulla Ayrton Senna törmäsi tallikaverinsa Alain Prostiin ja varmisti sillä tavalla oman mestaruutensa. Ja sitäkin temppua nykyään ehkä vähän jopa ihannoidaan, että se on niin kuin merkillistä, että toisia ihannoidaan ja toisia taas ei. Se on totta, ja sitten tullaan tähän, että voittaa keinolla millä hyvänsä. Niin tämäkin on aika arvolatauksen omava lause, eli onko urheilijat oikeasti valmiita tekemään ihan mitä tahansa sen voittamisen eteen, varsinkin kun pelataan kovista panoksista? No, jos kysytään vaikka Lance Armstrongilta, niin kyllä hän oli valmis aika moneen, niin kuin monet muutkin pyöräilijät tietysti olivat. Itsehän olen sillä tapaa urheiluromantikko, että arvostan voittajia, mutta ei se voitto ihan millä tahansa keinoin saa tulla. Lajeissa on säännöt, niitä pitää noudattaa. Ja sitten se, joka on paras. Se on mun mielestä oikea tapa voittaa. Ei se, että kierretään ja etsitään porsaareikiä ja tämmöistä. Tai sitten, että jossain joukkuelajeissa saatetaan taklata niin, että telotaan se vastustajan paras pelaaja pelikyvyttömäksi. Tämmöistä mä en arvosta ollenkaan. Niin on olemassa ihan ne pelisäännöt, mutta on myös niin sanottu urheilun etiikka. Eli eettinen puoli on kuitenkin tärkeä. Mitä moraali antaa myöten, niin jotenkin tuntuu, että se moraalikäsitys on
joillakin urheilijoilla vähän häilyvä. Esimerkiksi juuri, että mikä saa urheilijan lähtemään käyttämään kiellettyjä aineita, kun se tietää varsin hyvin, että ne ovat ensinnäkin kiellettyjä, ja se, että siitä ennemmin tai myöhemmin jääkö kuitenkin sitten kiinni. Joo, totta kai pitää muistaa, että nykyajan huippu-urheilussa on niin isot rahat kyseessä, että jos mä olisin siinä hilkulla, että pääsenkö käsiksi niihin todella isoihin rahoihin, sitten tulisi joku valkkolaboratorio ja kertoisi mulle, että hei, vedät näitä sinisiä ja punaisia pillereitä vuoden ajan, niin sit sä oot siellä huipulla. En tiedä, mitä tapahtuisi. Niin, nämä on mielenkiintoisia kysymyksiä. Vaikea tietää, kun ei koskaan ole edes ajatuksen tasolla ollut huipulla. Mutta meillä on haastateltavana ja viikon vieraana on tänään jääkiekkovalmentaja Risto Duffa ja kysytään heti kärkeen, että onko hän valmis tekemään mitä tahansa voiton eteen. Urheilun ääni. Viikon vieras. Se riippuu vaan siitä, että mitä tahansa on. Ensin pitää määritellä se, että mitä on mitä tahansa. Ja sitten toinen asia on tietenkin se, että määritellä se, että niitä voittojakin on niin monenlaisia, että se voittokaan ei ole, ottelun voittaminen on yksi asia ja sitten kun on olemassa pitkää peliä ja vähän lyhkäisempää peliä, että nämä ensin pitää määritellä nämä termit ennen kuin siihen voi suoralta kädeltä vastata. No lähdetään nyt siitä liikkeelle, eli säännöt antaa tietyt rajoitteen, mutta pelaaminen vaikka sääntöjen rajamailla ja unohtaa niin sanotun urheilun etiikan ja moraalin. No eihän kukaan varmaan siitä halua puhua, että haluaisi niitä rajoja ylittää, mutta sitten tässä on vähän sama juttu, että sitten on missä se kelläkin se raja menee. Että on siellä iso merkitys, että kuinka hyvin sitten voi siinä iltaisin, kun peittoa vetää korville, niin jokaiselle se uni kuitenkin siitä pitää sitä asiasta tulla, mutta siinä on kyllä, sen huomannut, että siinä on kyllä isoja eroja kyllä eri tarinoiden välillä, että missä se raja on. Missä se Risto Duffan raja kulkee? Niin, no nyt taas tässä tietenkin kanssa määritellä sitä että missä niin millä pelikentällä pelataan, mutta mä en ainakaan halua, ei niitä rajoja voi oikeastaan ylittää, että jokaisella on jossakin se raja. No sitten puhutaan voittamisesta, niin sehän on se urheilun aika sellainen niin kuin ydinjuttu. Kaikki lähtee siitä pelin tai kamppailun tai koitoksen voittamisesta. Niin miten joukkueen, kun sinä edustat nimenomaan joukkuelain valmentajaa, niin miten joukkuetta lähdetään valmistamaan siihen, että joukkue pystyisi voittamaan mahdollisimman paljon? Joo, siinä on samaa mieltä, että urheilussa on kysymys voittamisesta, mutta ensin pitää kyllä voittaa. Jotta voi voittaa oikeasti jotain asioita, niin pitää voittaa kyllä yksin kamppailu, että voi voittaa kaksin kamppailu, että sehän on nämä urheilun taistot ja sodathan käydään myös uskon kautta ja se prosessihan lähtee aina liikkeelle siitä että uskotko oikeasti, että se on mahdollista. Eli uskoa koetellaan, itseluottamusta koetellaan ja se pitää jollakin tavalla pystyä rakentumaan ja rakentamaan se
uskon prosessi, koska sitten epäuskossa niin sä et siihen kyllä pysty. Sä et kyllä siihen pysty, että se on urheilussa vastustaja mittaa ja vastustajan tekemät suoritukset, tulokset mittaa sitä sun niin kuin kykyä vastata siihen. No onko se niin, että uskon prosessi on nimenomaan vähän tällainen henkinen valmentuminen tähän voittamiseen? No se on henkinen, mutta se on myös ihan fyysinen, mikä liittyy niin kuin suorittamiseen, että se on kuitenkin tunnettu tosiasia, että siinä vaiheessa, kun sä rupeat epäilee itsesi, niin on se sitten ihan puhtaasti fyysinen suoritus tai taitosuoritus, niin silloin sun tämmöinen latautuminen muuttuu niin kuin jännittämiseksi, ja silloin kun näin tapahtuu, niin ihmiskehossahan tapahtuu ihan fysiologisia muutoksiakin ja kaikkien koordinaatio ja kaikkien hallinta niin tulee haasteellisemmaksi. Silloin ei saa niin sanotusti parasta irti ja mun mielestä kaiken fyysisen suorittamisen taustalla on kuitenkin sitten se psyykkinen voima ja vahvuus. Minkälaisia keinoja joukkuelajin valmentajalla on viedä tätä uskoa eteenpäin? No siinähän pitää olla monia keinoja. Tietenkin kaikista tärkein keinohan on harjoittelu. Eli sen lisäksi, että harjoittelulla on se vaikutus, että sä parannat sitä kapasiteettia tehdä. Eli jos sä hankit lisää voimaa tai kestävyyttä, niin sähän niitä fyysisiä reserviä kasvatat tai sitten teet taitoharjoitteita, niin sä kasvatat sitä motorista pankkia. Mutta sitten on myös toinen on tämä henkinen puoli, että lisääntynyt itseluottamus ja itsevarmuus, niin pitäisi näkyä siellä suoritusvarmuutena ja sitten kyllä mä näen tämän niin kuin ymmärtämisen isossa kuvassa, mistä urheilussa on kysymys, mistä tässä minun urheilussa on kysymys ja joukkuepelissä myös sitten se vielä, mistä tässä on kysymys tässä ryhmän suorittamisessa ja ryhmäytymisessä, niin ne on niitä käytännön keinoja ja niitähän pitää niin kuin stimulantteja käyttää, että sitä prosessia voidaan niin kuin nopeuttaa. Että äärimmäinen yhtenäisyys saadaan niin kuin äärimmäisessä hädässä, että niin ne on ne talvisodan hengetkin sitten ihan oikeassa hädässä syntynyt ja siellä mun mielestä on paljon semmoista käyttämätöntä reserviä vielä niin kuin ihmismielessä ja ei siinä aina onnistuta, vaikka sitä yritetään, mutta kyllä mä näen, että katalyyttien käyttäminen siinä, että se prosessi saadaan nopeammin liikkeelle, niin on ihan suotavaa, mutta kaikissa on kysymys kuitenkin sitten ymmärtämisestä. Että kyllä se ihminen toimii, jos se ymmärtää, että tällä on merkitystä. Urheilun ääni, viikon vieras. Miten sä näet, Risto, onko se matka kohti sitä päämäärää tärkeämpi vai onko se tärkeämpi se päämäärä? Kyllä sitten, kun sä päämäärän saavutat, mulla on ollut kuitenkin aika hienoja prosesseja, missä on saanut olla mukana tässä urheilussa ja sen jälkeen, kun se päämäärä on, ainahan jotain niin kuin saavutetaan, kun saavutetaan se matkan pää. Mutta sitten kun jälkeenpäin miettii niitä asioita, missä on saanut olla osana ja tehdä sitä matkaa, niin itse asiassa se arkihan on se parasta, mitä tässä on niin kuin tarjolla. Ja jos sä et siitä osaa nauttia, niin et sä sitten se, mitä tapahtuu sen jälkeen, vaikka jääkiekossa, kun se viimeisen kerran se summeri soi, niin sehän on sitten loppujen lopuksi kaikki ihanuus ohi. Että kyllä se siinä arjessa oleminen ja siitä nauttiminen ja se suunnitelman tekeminen ja niin
niin kuin nyt vaikka lähdetään uuteen kauteen ja tehdään suunnitelmia ja lähdetään, niin sehän eihän niin kuin euforista tilaa olekaan kuin se matkalla oleminen. Sitten kun sä oot perillä, niin et ole enää matkalla. No mennään pelin aikana voittamiseen, niin mitä keinoja pelin aikana valmentajalla on vaikuttaa siihen ottelun lopputulokseen ja haluttuun suuntaan? No tietenkin on, se tunnelmahan on kaikista tärkein, eli se tunnelma, missä se joukkue työskentelee. Ja sitten on toinen korihan siinä sitten ihan tämmöiset niin kuin taktiset asiat. Että kuka mitenkin sitä sitten painottaa, että mä painotan sitä yhdistelmää, että ja se tunnelma on todella tärkeä, että se on niin kuin sen tyyppinen, missä niitä tuloksia voidaan saavuttaa. Tarkoittaako tämä sitä, että pelaajilla on oltava hyvä olla, jotta ne voi voittaa, vai voisiko sen kääntää myös niin, että hankitaan jonkun asteista vihaa pintaan, jotta pelaajat suorittaa parhaalla tasolla? Niin, onko se viha niin kuin oikea sana, mutta kyllähän se, kun tämmöinen joukkuepeli, missä on, niin kuin kamppailupelaaminen on niin kuin tärkeässä roolissa, niin kyllähän siinä mä puhun sen niin kuin suoritustilasta, että se on optimaalinen se suoritustila. Se on mun mielestä se tärkeä asia siinä. Ja sitten kun jääkiekossahan kuitenkin sen lisäksi, että siellä mennään niin kuin teknistaktisesti äärirajoilla, niin siellä mennään niin myös niin kuin fysiologisesti. Sun pitää niin kuin uskaltaa olla olemassa, tulla niin kuin ulos ja näyttää niin kuin ne vähän niin kuin, että mitä sä osaat, niin näyttää siellä tämmöisen ihan fyysisen uhan alla. Niin kyllähän se vaatii niin kuin määrättyä tämmöistä valmiustilaa henkisesti. Siinäkin on hirveän paljon niin kuin yksilöllisiä eroja, että kuka minkäkinlaisessa suoritustilassa saa parhaansa irti. Ja sehän on sitä sitten, että jokaisen pelaajan pitää oppia niin kuin löytämään itselleen se paras suoritustila ja työskentelemään niin kuin sen kautta ja hakemaan sen latauksen sen kautta. Ja siinä on pikkasen niin kuin ehkä ylikorostetaan sitä niin kuin valmentajan merkitystä. Kyllä se ammattilaisjoukkueessa pitää olla niin kuin pelaajalähtöinen se niin kuin, suoritustilan hakeminen. Ja sitten tietenkin valmentajilla on siinä merkitystä, että heidän tehtävää tulisi niin kuin olla opettaa se prosessi, että yleensä ymmärretään, että tässä on kysymys niin kuin semmoista asiasta, mihin jokainen voi vaikuttaa ja vaikuttaa itse omalla tekemisellä ja käyttäytymisellä. Että kyllähän tässä on niin kuin, joku pystyy olemaan hyvinkin rento ja se ei vaikuta sen pelisuorittamiseen mitään suomalainen huippupelaajista, joku Teemu Selänne, niin sehän pystyy höpiseen niin kuin pelaajiurallaan olemaan hyvinkin niin kuin avoimessa tilassa. Sitten on toisia tiukkoja keskittyjiä, jotka aloittaa se oikeastaan jo pelipäivän aamuna sen pisteeseen tuijottamisen ja saa parhaan sillä irti. Että siinä on niin monta tapaa kuin on miestäkin ja eihän ole joukkueelle semmoista, niin kuin, että se kävisi kaikille se sama prosessi. Sehän on sitä, mitä yksilölle pitää antaa se tila ja vapaus tehdä se omalla tavallaan, mutta sitten se, että kaikilla on se ymmärrys sillä pohjalla, niin sehän takaa silloin sen lopputuloksen sellaiseksi, kun me halutaan. Että me halutaan se, että jokaisella olisi se hänelle sopiva oma paras päivänsä ja sitten näistä yksilöistä tulee se joukkueen
joukkueen tila, että ei siellä joukkuepalissa on silleen huono, että sit sä et saa myöskään niin kuin muita häiritä, että kaikille pitää antaa se tila ja ymmärrys pitää olla siihen se oikein. Puhutaan pelosta ja ennen kaikkea voittamisen pelosta, niin sehän hiipii puseroon, jos tappioita tulee toisen niskaan, niin ei enää uskalleta välttämättä päästä siihen optimaalisen tilaan ja alkaa epävarmuus hiipiä puseroon, niin mitä keinoja valmentaja sitten pyrkii ruokkimaan, jottei tätä voittamisen pelkoa pääsisi tulemaan? Niin, mä en ole tota termiä kyllä koskaan niin kuin ymmärtänyt, voittamisen pelko, että mä ymmärrän se aina niin, että se on niin kuin epäusko. Se on vähän se on erikoinen termi, se voittamisen pelko, että en mä siihen niin kuin, sillä tavalla mä en ole sitä oikein ymmärtänyt, mutta se, että tämmöinen kysymys on aina, voittavassa suorittamissa on aina kysymys niin kuin uskosta tai epäuskosta. Ja sillä sektorilla me tehdään niin kuin tosi paljon töitä niin kuin joukkueen kanssa ja se vaan on semmoinen juttu, että siinä vaiheessa, kun niitä tappioita tulee, niin tappiota voi ruveta pelkäämään, mutta en mä usko, että voittamoista voi ruveta sillä tavalla pelkäämään, että epäilyksen kyyhän se, joka on puserossa silloin kun niitä haluttua tulosta ei tule. Ja sitä epäilystä vastaan me joudutaan niin kuin näitä henkisiä prosesseja käymään. Mitä sä ajattelet siitä, kun aiemmin puhuttiin, että urheilun tarkoitus on voittaa? Ja sitten kun tulee tämmöisiä joukkueita, jotka voittaa vuodesta toiseen, tai yksilöurheilijoita, jotka voittaa vuodesta toiseen, niin helposti kansa alkaakin vastustamaan näitä voittavia yhdistelmiä, vaikka ehkä periaatteessa pitäisi vaan ihannoida enemmän kuin he kerran voittaa. No en mä tiedä, tarvitseeko tässä urheilussa ketään ihannoida, mutta onhan se selvä, että se on aika kyllästyttävää sitten kaikille, mutta siinä on se lohtu, että kaikki dynastiat kaatuu joskus, että sillä voi lohduttautua ja sitten ne, jotka siellä dynastiassa toimii, niin kannattaa ajatella, että kuinka terävänä ja hyvin me ollaan, että pystytään pitää ja pysyä tässä kiinni, että urheilussa on se lohtu, että oikein hyvin, jos tekee hommansa, niin voi välillä päästä ylös, mutta ylhäältä pääsee kyllä aina ja joutuu lähteä alas, että niin se vaan menee. Urheilun ääni. Näin siis Risto Duffa, ja olihan melkoista pohdintaa. Mitäs Kimmo sulle jäi mieleen tuosta? Tiedän maailmassa monia tunnettuja filosofeja, tunneen takavuosilta Sokrates, Platon, ja nyt tähän joukkoon voidaan liittää myös Risto Duffa. No ei tosissaan, hyvää ja mielenkiintoista pohdintaa, mitä sinne voittamisen taakse oikein kätkeytyy ja miten valmistetaan joukkue iskukykyiseksi, miten joukkue oppii ja pyrkii voittamaan. Mä vetäisin ehkä yhteen tuon Riston puheenvuoron niin, että hän puhui siitä ymmärtämisestä. Eli pelaajan pitää tunnistaa omat kykynsä ja rajansa ja tietää, miten päästään sinne maksimitasolle. Kuulostaa simppeliltä, mutta ei se taida ihan simppeliä olla. Niin ja vielä kun jokaisella pelaajalla on oma tapansa löytää se maksimitaso, miten löytää se latinkitaso, ettei se mene yli, ettei se jää vajavaiseksi ja ymmärtää, mistä pelissä on kyse. Juu, ja joukkuelajeissa on sitten vielä se paha puoli, kun siellä on 20 niitä tyyppejä. Vähän lajista riippuen, lentopallossa vähän vähemmän tai jalkapallossa enemmän, mutta jokainen pelaaja on yksilö ja siitä koostuu se joukkue, joka sitten voittaa. Versus yksilöurheilijat, jotka on yksin, vaikka nyrkkeilijä. Hän on täysin yksin siellä kehässä. Eroaako se voittaminen sun mielestä, joukkueena tai yksilönä? No se on varmasti tällainen yksilökysymys. On erilaisia ihmistyyppejä, jotka nauttivat tehdä asioita ryhmässä.
siksi valikoituvat varmasti joukkueen lajinkin pariin, kun taas se on sellaisia sitten yksinäisiä puurtajia, yksinäisiä susia, jotka tykkäävät tehdä yksin ja tuntea sen yksin sen kaiken gloorian tai sitten maanpäällisen helvetin. Mutta jotenkin tämä on ihan yksilökohtaista. Tässä on nyt mietitty vaikkapa jalkapallon voittamista. Miten ihmeellistä oli se, kun Leicester voitti Englannin Valioliigan futismestaruuden. Niin oliko se sitten kuitenkaan ihmeellistä? Jos Risto puhui äsken ymmärtämisestä, niin Leicester-valmentaja Claudio Ranieri on ilmeisesti saanut ne pelaajat ymmärtämään omat rajansa ja kykynsä ja vielä toteuttamaan yhteisiä asioita. No jos tämä niin helppoa olisi, niin Claudio Ranieri olisi varmasti voittanut mestaruksia aiemminkin. Kyseessä oli kuitenkin 30-vuotisella urallaan hänen ensimmäinen pyttynsä. Eli vaikka kuinka valmentaja tekee kaikkeensa, pelaajat siellä kaikkeensa, niin siellä on kuitenkin aina olemassa se vastustaja. Eli ei se voittaminen aina niin helppoa ole, vaikka parhaansa antaa. Näinhän se on. Huippu-urheilun maailma on raaka. Fudiksessa, lätkässä, missä vaan pelataan pitkiä sarjoja, mutta sitten yhtäkkiä mennäänkin vaikka lätkän MM-kisoissa tai Fudiksen EM-kisoissa kerrasta poikkimatseihin. Se on aika tiukka paikka. Ja meille suomalaisille, jotka ovat menestyshullua kansaa, niin kyllä se puolivälierä-peli on kuitenkin se kohtalonottelu, mikä määrittää, onko Suomen MM-jääkiekkojoukkueella mennyt hyvin vai ei. Jalkapallon puolella vielä näitä kohtalonotteluita ei ole ollut muuta kuin karsinoista. Jokainen karsintaottelu on kuitenkin jollain tavalla merkityksellinen. Mietitään vaikka Roy Hodgsonin aikaan, kun puhuttiin, että jäätiin Portugali-pelissä maalin päähän arvoturnauksessa. No, sitten voidaan spekuleerata. Samoissa karsinoissa Suomihan hävii Azerbaidžanille vieraissa, että jos sieltä olisi se voitto tullut, niin ei olisi jäänyt hirveää jossiteltavaa tuosta viimeisestä pelistä. Tosiaankin, niin eihän se yksittäinen ottelu ratkaise tuommoisessa sarjassa juurikaan mitään. Siellä on niissä karsinoissa aiemmin, jos mietitään jotain futissarjaa, syksystä alkaen pelataan. Syksyn peleistä saa samat pisteet kuin keväänkin peleistä. Tämä Leicesterin mestaruus, eihän se ratkennut siinä yhdessä pelissä, kun Chelsea pelasi tasan Tottenhamia vastaan, vaan se ratkesi koko kauden aikana. Kyllä, ja jotenkin tuntuu, että kun seurasin aika tiiviisti vielä Leicesterin otteita, kun tätä tuhkimotarinaa pidin yllä, että nyt tänä vuonna on sitten kettulauman vuoro tällaisten miljardijoukkueiden niin kuin ikeestä nousta parasvaloihin, niin jotenkin tuntuu, että sellainen yhteisöllisyys, yhteenpuhaltamisen henki ja kaikilla pelaajilla tieto siitä, miten tätä peliä halutaan pelata. Ei hallittu palloa niin paljon kuin vastustaja näin lähtökohtaisesti, mutta sitten tiedettiin ne omat vahvuudet. Nopea, suhteellisen taitava ja rohkeakin joukkue. Mä kysyn sulta tähän loppuun vielä semmoisen, että Paavo Nurmet ja kumppanit kaikki tietää, mutta kuka on meidän sukupolven suuri suomalainen voittajatyyppi? Saa olla joukkueurheilija tai yksilöurheilija. Onko meillä Suomessa voittajatyyppejä? Tämä on aika kimurantti kysymys. Tänä päivänä seuranta kuitenkin, ei nyt rajoitu, mutta aika tiiviisti kohdistuu joukkuelajeihin. Ja jotenkin tuntuu, että tänään niin kuin 2010-luvulla ne suurimmat voitot on tullut joukkuelajien puolelta. Mutta jos yksilölajista pitäisi nostaa joku esille, niin kyllähän yksi aliarvostetuimmista pelaajista ja urheilijoista on eittämättä Jarkko Nieminen. Kuitenkin miettii, kuinka kilpailtu laji tennismaailmalla on. Päästä ATP:ssä parhaimmillaan ihan kolkuttelemaan 20 parhaan joukkoa. Ja itse asiassa Jarkko Nieminen oli yhden otteluvoiton päässä top 10 parhaimmillaan, siellä 13 maailmanlistalla. Näin on, hyvää muistikuvaa sieltä tulee, mutta kuitenkin se kertoo, kuinka lähellä se huippu oli, mutta sitten jäi ulottumattomiin. Mutta kuitenkin Jarkko Niemiselle iso hats off täältä. Myöskin minulta hats off, Jarkko Nieminen, loistava urheilija, hieno ihminen. Näin saatiin pakettiin tämä voittamispodi. Ensi viikolla jutellaan taas jostain muusta. Nyt kiitos ja moi moi. Moi moi. Urheilun ääni. Löydät meidät myös Facebookista Urheilun ääni ja Twitteristä @urheilun aani.